Moi. Mä luin äsken tuossa jutun, että kasveille juttelu niin saattaa saada ne kasvit voimaan paremmin ja kasvamaan nopeammin. Vittu sä oot ruma. Maksan velkas, satanan vasikka. Kuka jumalauttaa kasvaa näin? Sun mutsi on vittu lihava. Afrikan lapset voi vaan haaveilla siitä vedestä, mitä sulle annetaan. Keskity, satanaa! Onks sun hyvä fiilis itestäsi?